Mä ja Roosa ollaan lähdössä roadtripille. Katsotaan, minkälainen 6 päivän reissu tästä nyt oikein tulee. Matkaseura. Eikö se ollut ikinä Suulantias? Mä oon ollut joskus. Ja siis täällä oli silloin se Suomen ainoa elefantti, tai se? Oh my god! What you doing, Rosa? Nothing. What you doing? Nothing. No video. Pistä paita silleen, että mä voin ottaa video päälle. Sen takia mä sanoin, että sä oot. Hyvä yötä. Kulmakarvat näkyy tossa noin keskeltä. Wow. Mulla lähtee ääni. Älä tuu kipääks. Vamos. Mä tuu ihan vaan slovakki kipääks. Älä. Ei tuu mukaan. Meillä on pehmistä. Ei hyvä ankkoja. Päästiin Hankoon. Ruoka tuli. Otettiin kaikki samaa. Tää tulee huonosti. Wow, wow. Mä luulin, että mä näin tuolla hiiren äsken. Mä nyt en uskalla enää pistää jalkoja lattialle. Kyllä se ei vissi olekaan hiiri. Se oli vaan valoa. Mä luulin, että mä näin sen tuolla jossain. Mikä teltti on mannissa? Tent. Niin. Mä toivon, että se ei ollut hiiri. Se syö meidän karket. Se on se suurin ongelma tässä tilanteessa, syö meidän karket. Niin ufo keksi. Mä kelmusin Roosan jalan, näytä se tatuointi. Tuolla on jossain tommonen tatuointi, niin mä kelmutin sen jalan, että se voi mennä uimaan. Ja nyt me kelmutetaan mun tatuointi, että mäkin voin mennä kahlaamaan. Kun me otettiin viime perjantaina tatuoinnit kahdestaan, niin pitää katsoa, ettei niilläkään huonosti. Sitä mun piti sanoa. Kato! Oh my god! Verenkierto loppuu varmaan, mutta no, joo. Loppuu jo selvästi, se näkee täältä. Se on ihan silti jo kaitsa. Elin tällä opettaa uimisen vähän nopeampaa. Rip! Mä niin toivon, ettei mun tatuointi mene vettä tällä hetkellä. Se on tuolla veden alla. Noi menee tuolla. He menevät siellä. Mä en saa tätä irti. Joo. On the road again. Porvo, Kotka ja Hamina, missä me yövytään seuraavaksi. Brum. Num. Hei, tää onhan täydellinen, kun tää ei näy mun leukaa. Se kuuluu asiaan. Me lähdettiin nyt Porvosta ja mä ostin itselleni 2 näitä, kun mulla ei oo ollut vielä kertaakaan kasvomaskia tai mä en ois ikin pitänyt. Ja Roosa osti kans yhden. Nyt me mennään taas kovaa vauhtia Kotkaan ja sitten Haminaan yöksi. Back on, bitch!
Niin, kiitos Fanni, kun suosittelit meille tätä. No ei myös sen takia tän tullut, meillä on leirintalo täällä, mutta toi on kuulemma Suomen isoin lipputanko. Kolmas ilta vietetään täällä. Mä haluan vaan, että Roosa sanoi hyvää yötä. Sano hyvää yötä. Kuten alat. Kuten alat. Kuten alat. Buenas. Kuten alat. Buenas. Mökki siivottu, nyt lähdetään Lappeenrantaan. Pelin ja nuotio. Mitä? Nois. Joo. Tultiin Parikkalan patsaspuistoon systeemiin. Taika jännä. The fuck? On todellisuus viina hetkittäin. Selvin päin. No niin, me tultiin meidän Joensuun leiriltä paikkaan ja nyt me tehdään teltta tämmönen. No he tekevät teltta. Mä en kuvannut. Kyllä mäkin varmaan autan. Tadaa, se on valmis. Ei mennyt kuin pari minuuttia. Very cozy. Mulla on paskin, mutta ei se mitään. It is Belinda's time to drive. Belinda's time to drive, yeah. Tänään ajetaan yli 400 kilsaa reilusti. Me mennään eka Luostariin ja sen jälkeen mennään Kuopioon ja siitä sitten Jyväskylän lopuksi. Toi tuli takas. Yeah. Yeah. Saavuttiin Luostarille ja Roosalla on mahtava paita. Söpö Luostari kisu. Ihanaa. Kuopion ruoka. Tää on kyllä surkein leirintäalue, missä me ollaan oltu. Tässä pystyy ensimmäisen tunnin aikaan sanomaan, että on surkein. Siis tässä on ihan on niin järkyttävän näköinen, jos vertaa noihin kaikkiin muihin. Et puhuu Jyväskylä, mutta joo, ei tässä oikein muut. Roosa menee huomattaa muutamat lävistykset aamusta ja sit meillä on ystävä tatuointiaika. Ja sit se on Tampereella. Ja sit sen jälkeen mä ajetaan enää Poriin. Et tää on niinku ihan just viittää vailla valmis. Hyi saatana, täällä teltas oli kuuma. Mulla on ihan järkyttävää. Vitu. Mä pistän sitä. Focaccia leipää ja tässä oli mun mielestä mozzarellaa ja tomaattia ja kanaa ja noilla on joku hyvän näköinen bageli ja tuolla on juoma. Mulla on uusi Arizona tee, kun mä join mun edellisen teen. Noniin, näm näm. Ja me lähdetään pian Tampereella tatskoja ottamaan. Mun oli kuvat melkein kokonaan tuolla Tampereella. Me syötiin jäätelöä ja maksettiin kivat parkkimaksut ja sitten me käytiin ottaa ne tatuoinnit ja mä voin näyttää tässä nyt vielä miltä ne näytti, tai ainakin omani